Alkaa moikka! No niin, Mulkku, ota jo se kuva. Losanen, tapa itse. Feeniks. Anteeksi, kun en tullut kaivamaan sun kanssa kuoppaa. Se olet sinä. Feeniks. Tiedätkö mitä? Enää siinä ei lue niin. Jaha, tehdään se uusi sopimus täällä. Mulla on taas se yksi juttu sulle. Pannaan se siihen 2 miljoonan lainu. Pannaan iso pyörä pyörimään. Näin Kristuksen morsi. Tuohon oli jo laiton uhka. Kerropas nyt ihan mies miehelle, kuinka pääsi tapahtumaan. Vittu! Saatana! Muistan, kun Feneksi oli pieni, hoidin sitä yksin. Kun olit 2 vuotta komassa. Äiti! Isi tulo! Tiesitkö, Feenikset? Nimesi tulee Feeniks-linnusta. Multa ei mitään hätää. Kyllä kaikki järjestyy. Elämä on aika hankala labyrintti.